Joo, se on maanantaa ja kylälle pää on menossa tässä asioille ja tuota. Käydä postissa ainakin ja varmaan tullaan just enemmän näitä kuleskeluvideoita sitten, kun ei ole aatto nyt, niin kuleskellaan saatana ympäriis. Hyvähän teillä on raikkansa ilmassa. Aatomerkkiä en muuten vaaha sitten, jos seuraava aata ostan, niin se on ihan samanlainen Mersu. 300 diiseli farmari. Että se on hyvä todettu, niin sillä jatketaan. Joo, nyt on tässä menossa salille päin ja käypä vähän jumpalla ja sillä lailla. Tuossa tapahtui mukava tilanne, kun kävin tuossa aikaisemmin kylällä, niin menin yhteen paikkaan, yhteen liikkeeseen ja mulla on se liikke niinku omistajalle asioita ja kysyin sitä henkilöltä, että onko se tiellä, niin sanoin, että joo, ootapa minä soitan tuonne. Niin sieltä tuli sitten eri henkilö ja sanoin, että joo, tule tänne vaan ja vei minut semmosen tuon huoneeseen ja sinne huoneeseen mentiin, niin se sanoi sitten, että joo, että sinäkö tässä tuossa vuoden alussa aloitat sitten harjoittelu. Näistä mitä vittua nyt? Minkä vitu harjoittelu? Niin vierin käsitys, kun sinne on ollut tulossa joku harjoittelija haastattelu, niin vittu ne luulee, että se harjoittelija on minä. Siellä se pomo on vaan sanonut, että sinne tullaan joku ja niin ne luulee sitten, että se on minä ja mulla oli vielä reppu selässä ja eipä siinä mitään. Olispa pitänyt sanoa, että joo, niin on tulossa. Joo, nyt on kotiuduttu ja on sitten toinen tietokoneen nurkka, kakkosnurkka. Se voi olla vaikka semmonen vieras nurkka tuossa. Vieras nurkka. Siinä voi vieras, niin tuo on hyvä vaikka semmonen vieras nurkka ja sitten radiossa on vaikka vierrota, niin vieras voi istua tuossa ja sillä on tuossa omaa koneen ja minä ehkä tilin sitten langattoman mikin. Mutta se langattoman mikin, niin vieras voi jutella aina siihen, niin ei tarvii tuosta ruveta piuhallista tuohon vetämään ja näin poispäin. Joo, kävin tuossa Kallen kirpputorilla vielä ja ostin pari LP:tä. Marionia ja Anna Hanski. Teet mulle kotiviini, olin vitun sekaisin, purin koko asunnon. Siinä on tosiaan sitten, siinä on vinyyliosasto ja niitä pitää kerrellä tuossa. Päiväkahvit tulemme ja hörppäs tän pöyvän ääressä kahvit tuossa kohta. Otin tuosta ikkunasta tuon verhon pois, siinä mitään verhoa tarvitse, kun sen on sääkkaahtimet, niin tullaa vähän luonnonvalloa tuota ja voi sitten tuosta aina kateella pihalle. No Bruno, alas nyt! Alas! Alas! Mistä sä nyt pöydälle tule, saatana? Tänne oli jo Bruno yhden kerran tällä pöydällä seiso, saatana, kahta tuonne pihalle. Ei nyt. No, mitä? Alas! Mikä se tämmönen liikkeviä on? Sähän ruppet liikkeitä kuule tekemään. Sitten jos ei ottaa naisia siellä, että tarvitsee ottaa lampun vaihtoa tai vaikka just tämmöinen, että kalustahin kassaamista ja näin, niin pattu voi tulla kassailemaan. Kassailemaan niitä vehkeitä, niin siinä sitten laatelilla ja remontoijia yhdessä. Minä olen miettinyt aina, että miksi kaikilla puliukoilla on semmoset
semmoinen veryttelytakki ja sitten niillä on kaikilla semmoiset pitu harmaat suorat housut ja jotkut semmoiset pukuhousut. Aina se on joku semmoinen tuulitakki tai veryttelytakki ja sitten semmoiset suorat vitu paskan syövittävät housut. Se on aina melkein. Tänään näin tuossa ex-emäntä, niin se on jännä, kun se nyt katsoo näitä minun ehdämiä. Minun videota ennen varmaan kahtanut, kun saman katon alla asuu, niin kyllähän se ties minun touhut, mutta se sanoo, että se nyt katsoo näitä, niin minäpä lähetän nyt viestiä ex-emänelle. Terve. Sinä olet siellä ja minä olen täällä. Me emme ole enää yhdessä. Olen nussinut sinua lukuisia kertoja, mutta en nussi enää. Nyt en sinua nussi joku muu. Mutta se ei minua haittaa. Koska myös minäkin aion nussia erilaisia pilluja. Läskejä, laihoja. Vittu, kolmion muotoisia. Ei mulla muuta. Koita pärjätä. Ciao. Sitäkin minä mietin nyt, että sitten kun entinen emme tässä alkaa jonkun seurustelemaan, no miten tahansa, vaikka joku nussista tai muuta blää, niin pystyykö se toinen olemaan ajattelematta, jos tietty, että se on minun kanssa ollut, että minun muna on ollut sen suussa. Nyt jos vaikka iltapusua rupeaa antamatta mitä tahansa, niin pystyykö se olemaan miettimästä, hei, että pottukohan muna on ollut teillä suussa. Ciao! Ciao!